Kansa ilman muistia on kansa ilman historiaa. Kirjailija, kääntäjä, esseisti Jukka Mallinen yleisen pyynnöstä jatkamme edellistä keskustelua, jonka aikataulun syistä jouduin pikkusen töksähtäen ehkä jopa vähän brutaalisti lopettamaan. No ei se mitään, semmoista sattuu. Semmoista se sattuu. Tota, tänään lisää juttua siis Venäjän imperialismista, erilaista hallitsemismetodeista ja lopuksi siitä, että miten Kremlin kriittisesti suhtautuville suomalaisille saattoi vielä 2000-luvun jälkisuomettuneessa Suomessa tapahtua. Lopussa sitten selviää, että minkä takia, mutta oikeastaan näitä kaikkia aiheita ja sinun suhdettasi niihin yhdistää sellainen organisaatio kuin PEN-klubi. Kertoisitko vähän, mistä tässä on kysymys? Joo, siis PEN on tämmöinen kansainvälinen eh, kirjailijoiden lähinnä sananvapaus- ja ihmisoikeusjärjestö. No mä joudun PENin toimintaa mukaan tuossa 90-luvun puolivälissä, jouduin pitämään yhteyksiä Venäjän PENiin, eh, joka oli siihen aika hyvin radikaali ihmisoikeusjärjestö hoidin yhteyksiä Suomen peniä ja itse asiassa jopa kansainväliseenkin peniin. Jo 90-luvulla, jolloin oli, oli tietysti tämä Jeltsin aika oli vielä, vielä, vielä suhteellisen iisi, vaikka ei, su, ei, suinkaan sekään niin demokraattinen kuin saattaisi yleisesti ku, kuvitellaan, mutta et meillä oli esimerkiksi, esimerkiksi tämä ensimmäinen, ensi, ensimmäinen eh, sota, tuimme Tsetseenian kirjailijoita ja Järjestimme sodanvastaista toimi, toimi, toimintaa. Sitten oli Grigori Pasko Vladivostokissa, tämmöinen ekologi, joka syytettiin, syytettiin vakoilusta. Järjesti myös Paskon tuke, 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 tukemista. Mä olin jopa Vladivostokissa hänen oikeuden käynnissä, jos hänelle nuijettiin neljä vuotta vankeutta. No, tietysti toi, toinen Chechenien sota oli, se oikeastaan paljasti. Venäjän kasvot. Toinen Tsetsenian sotaan siihen merkitsi Venäjä salaista, salaista sodanjulistusta, tämmöistä salaista liikennekannalle ja, panoa ja militarisaatiota, että nimenomaan tämän toisen Tsetsenian sodan avulla nämä sil silavihkien sa sala salaliitto salavihkaa, eikä niin salavihkaakaan marssivaltaa. Ja mä tutustuin Sanna Politkovskayen, joka jo siinä vuoden 2000 alu, alu, alussa itse asiassa Lontoon kongressissa, että et todella nyt venäläisten demokraattisten kirjailijoiden kanssa oli hirveän paljon, kauhean mielenkiintoista kommunikaatiota. Tutustuu myös Tatarstanin peniin ja heidänkin kanssa ja yli 20 vuotta sitten jutut oli hyvin tämmöisiä niin antikolonialistisia. Oli yhteisiä tapaamisia ja touhuja myös Keski-Aasian esimerkiksi Turkmenistanin pakolaiskirjailijoiden, Kazakstanin ja Kirkistanin kirjailijoiden kanssa. Ja, ja äh, tietysti Valko-Venäjä. Valko Meillähän oli Suomessa näitä valko pakola äh, turvakaupunkikirjailijoita ja mä jouduin, joudu, jouduin äh, ja pääsin hoitellemaan hoitelemaan heidän käytännön asioita ja muita asioita. Ja siitä tietysti mulla on tullut semmoinen erityinen lukkarin rakkaus valko kohtaa, kohta. Että valko on hienoja ihmisiä, monessa mielessä ovat samanlaisia kuin suomalaiset. Et se on niinku siis kauhean groteskia, että valko jolla olisi eurooppalaisen kehitykseen, käsittääkseni mentaalisesti paljon paremmat edellytykset kuin monella, monella Balkanin maalla, niin se on joutunut nyt tuohon kauhean rakoon, mihin se on joutunut. Eli kirjailijoita ja intellektuille ja sananvapausaktiiveja aina Vladivostokista saakka. Saakka tuota tunnet ja olet seurannut näitä keskusteluja, voi sanoa jo vuosikymmeniä. Mikä on tätä Venäjän kolonialismia koskevan keskustelun tila tällä hetkellä ja miten se on muuttunut näiden vuosikymmenten aikana? No siis tällä hetkellä nyt nimenomaan tuo Venäjän hyökkäys Ukrainaan on nostanut pintaan. Pinta, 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 pintaan se niin keskustelu, mitä Venäjä on niin kuin olemukseltaan. Ei sillä, sillä että nämä löydökset, että Venäjällä on kolonialistinen ja imperialistinen tausta, olisi nämä mitenkään uusia. Itse asiassa 1800-luvulla venäläiset edistykselliset historiat jo, historiot kirjoittivat paljon si tästä nimenomaan Venäjästä. Esimerkiksi Sergei Salavjov kirjoitti, että Venäjä loi itsensä kolonialisoimalla itsensä. Kavelin kir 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 kirjoitti, että ä, ä, suomalaisten heimojen venäläistäminen on Venäjän, kyn, ä, Venäjän kansan sy syntymi syntymisen ä, ä, sa salainen ja sal salattu ydin. Eli, eli ä, kyllä his historialliset niin tajus, että Venä Venäjän kansa syntyi suomalaisista heimo heimoista venäläist venäläistämällä. No sitten sitten min, siis neuvostoaikaan tämä tää Teoria Venäjän kolonialismista ei ollut, ei ollut suosittu, ei, ainakaan, sehän, sehän oli ideologisesti väärä, koska Stalin ajosta lähtien varsinkin niin idea oli se, että vallankumouksellinen edistyksellinen Venäjän kansa johtaa muut jälkeen jääneemmät kansat niin kuin kommunistin, kommunismin autuuteen. Eli, eli, eli nämä kolonialistiset teoriat olivat ankarasti kiel, kiele, kiellettyjä. Mutta tällä hetkellä tietysti, tietysti, tietysti tämä kolonialismiteoriat on taas hyvin ajankohtaisia. Haluaisin itse asiassa näyttää kirjan. Olen raaha, raaha, raahannut kirjan paikalle. Tämä on Alexander Etkin Nutrinen kolonisaatio, äh, Imperski opit eli sisäinen kolonialisaatio. Venäjän imperiaalinen äh, äh, kokemu kokemus. Ja, ja, äh, Etkin nimenomaan oso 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 osoittaa, että... Äh, et, et Venäjän valta on suhtautunut aina kolonialisesti Venäjän kansaan tai Venäjän kansoihin. Ruurikolla aikoina aikoinaan samalla sama, sama, vallottaja ja, ja aha, valtio on aina suhtautunut kansaan niin kolonialistisen riiston ja komentamisen kohteena. E Alun pitäen. Kysymys oli tästä kansainvälistä arvotavarasta, eli ee, turkiksista, sit, sitten maoresysteemin kehitys, maorien työ, työstä ja viljasta. Ja Etkin kuvaili esimerkiksi tätä Venäjän maan henkis, henkistä tilaa, tila, että että tämmöinen tilan, Maori tilan herra, jo, joka puhuu ranskaa, lukee Voltaaria siellä kartanossaan. Ja, ja lukutaidot, lukutaidot, on keskiaikaisessa pimeyssä elävä Maori kansa raataa. tilanne on suunnilleen sama kuin jossain Länsi-Intiassa plantaaseilla. Äh, jossa jos, jos, jos tämä plantaasin omistaja teetä, äh, työtä musti, mustilla orjilla eli e, ja tässä on joku erittäin paljon materiaalia materiaali nimenomaan si, siitä miten venäjän ka, kansa on ollut kolon, kolonialistisen riiston kohteena. Tosin tota kirjaa on myös arvosteltu siitä että, että se Etkin ei hirveän paljon saa irti, irti tämmöisestä ulkoisesta kolonialisaatiosta, että kun esimerkiksi tämä Siber, valtaus niin alku, alkuperäiskansathan suunnilleen hävisivät siinä, eli tilanne oli suunnilleen sama kuin Pohjois-Amerikan vallotuksessa. Keski-Aasian Keski ja, ja Kauka-Aasian vallotus niin oli tyypillisiä kolonialisia sotia, joihin kuuluu kansanmurhat, esimerkiksi Tjörkissiin kansanmurhat pohjois ja Turkmenin kansanmurha 1800-luvun jälkipuoliskolla Turkmenistanissa. Sitten kiinnostava kysymys on valko ja Ukrainan kolonialisoinnista, joka on tietysti tietyllä tavalla hybridi-ilmiö, että kyseessä on lähinnä niiden kansojen identiteetin varastaminen ja ja, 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 niiden sulauttaminen tähän, tähän keksintöön ja Moskova, Moskovan Rus, rusiin. Mutta eh, to, to, todella, todella etkintikirja on ollut sillä tavalla aika käänteen tekevä, koska, koska hän hirveän syvällisesti käsittelee tätä Venäjän historiaa. No tällä hetkellä todella toi sota, sota, sota on nyt eh, herrat, herrat, herättänyt Keskus, keskustelun Venäjän kolonialismista, siis aivan uuteen paloon. Ja Ää, er, erityisen iso tämä keskustelu on tämmöisen venäjänkielisen, ei venäläisen älymystön keskuudessa. Siis Neuvostoliittohan paljolti ja kolonialisoi sillä tavalla, että o, äh, niinku koulutus ja opinnon sivi, sivistys hoidettiin venäjän kielellä. Sen takia esimerkiksi Keski-Aasiassa, -Kauka kaukaasiassa jonkun, jonkun verran myös Valko-Venäjällä ja Ukrain, Ukrainassa, niin, niin, niin äly, älymystö on niinku venäjänkielistä. Ja nyt... Keski-Aasiassa ja Kaukaasiassa nämä venäjänkieliset Venäjänkielinen älymystö on huoma, huoma, huomannut että, ja alviivannut, että ei ole suinkaan niin kuin venäläisiä. Että vaikka heidän, heidän, heidän niin kuin kieli on venäjä, mutta he ei ole suinkaan, esimerkiksi kirjallisuudessa, he ei ole venäläisiä kirja, kirjailijoita, vaan heillä on Käyttää venäjän kieltä aivan tois, toisenlaisen identiteetin, identiteetin äh, niin ke, kehittelyä. Heillä on omia kansallisia perinteitä, omia identiteettejä. Ja use, useasti tämä, ja yleensä tämä identiteetti on nime, nimenomaan äh, kolonialismin vast, vastainen. Että aivan samalla tapaa, kun län, lännessähän, Englanniksi ja ranskaksi tehdään hirveän paljon antikolonialistista kirjallisuutta, monikansallista kirjoista. Salman Rushdie on erittäin hyvä esimerkki eräät muutkin Nobel-kirjailijat. Niin samalla tapaa Kazakstanissa, Uzbekistanissa, Azerbaidžanissa kir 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 kirjoitetaan siitä omasta, omasta identiteetistä lähtien ja nimenomaan kirjoitetaan niin, että, että vastustetaan tätä Venäjän kulttuurihegemoniaa, koska kaikki, kaikki nämä puskinit ja dostoyevskit merkitsee yleensä kuitenkin muiden identiteettien niin kuin vähän arvosuutta ja sulautumista tähän venäläiseen identiteettiin, joka tällä hetkellä tässä sotatilanteessa näyttää aika tämmöiseltä ihmisvihamieliseltä ja, ja, ja mu, muita kans, kansoja vähättelevältä ja jopa hävittävältä. Et sen takia sen takia siis myös kansalliset kielet on noussut, jopa Keski-Aasiassa, joka oli varsin pitkään Venäjän hegemonian vallassa, niin tällä hetkellä kansalliset kielet on nousussa ja niihin kiinnitetään huomiota. Toisaalta englannin kieli on syrjäyttämässä Venäjän tämmöisen kansainvälisen kommunikaation. Mutta mut, nimenomaan tämmöinen venäläisen maailman hegemonia vastustaminen kolonialismin vastaisista näkökulmista lähtien, niin se on tässä venäjänkielisessä, ei-venäläisessä kulttuurimaailmassa tällä hetkellä ehkä, ehkä semmoinen semmoinen niin kuin kaikkein isoin ja syvällisin virtaus, joka tulee tietysti tuottamaan suurta kirjallisuutta ja myös suurta, his, su, su, suurta tämmöistä historian kirjoitusta. Ja tämä prosessi on ollut tietysti kulkemassa jo pitkään itse asiassa 1800-luvulta, mutta täytyy sanoa, sanoa että tämän prosessin täyteen viime viimeisteli Venäjän presidentti. Tuossa tuli Tsekseen jo mainituksi Tatarstan. Näistä on puhuttu, että jos Venäjän dekolonisaatio ö, pitkälle menee, niin ehkäpä se on, se on tuota, ö, mahdotonta oikeastaan ö, Venäjästä, kun puhutaan, että voisiko Venäjälle joskus kuitenkin tulla vielä tämmöinen länsimaistyyppinen liberaalidemokratia. Äh, voi olla aika hankalaa semmoista pystyttää, koska ei siellä varmaan nämä pienemmät kansakunnat halua olla muuten kuin, eivätkä halua pakkovallan alla elää tietenkään, mutta voi olla, että se on ainoa tapa ikään kuin pitää, pitää Venäjä, Venäjä tuota alueellisesti kasassa. Ja tätä pelkoahan puutti myös, myös tuota, suuressa osassa venäläisväestöä ruokkiin ja, ja sitä kautta myös omaa valtaansa pönkittää. No hirveän useinhan meillä ajatellaan äh, Suomessa erityisesti... Että vaikkapa tuo ja nyt se on kovin kaukainen paikka. Mutta sanoisin, että kyllä Chechenian sodilla ja sillä, että he piskivät vastaan niinkin pitkään, niin oli vaikutuksensa myös tälle, tälle tuota meidän alueellemme, erityisesti ehkä Baltian maiden länsiintegraation kannalta, mutta ehkä myöskin sitä kautta, että Suomi sai näinkin pitkään olla, olla niin sanotusti rauhassa. Miten itse näet tämän, tämän asian? Joo, siis kyllähän Tsitsenian sota oli, oli silmiä avaava tapa, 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 tapahtuma ja erityisesti tietysti tämä jälkimmäinen Tsitsenian sota. Ja Uh, jopa ni, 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 niinkin, niinkin, että nyt kun ollaan kauhistuttu näitä Venäjän armeijan uh, hirmutekoja Ukrainassa, niin viime, viimeistään Tchetsenian, toisessa Tšetšenian sodassa Venäjän, Venäjän armeija oppi tämän rankaisemattomuuden ja tämän äärimmäisen bruta, bruta, brutaalin toimintatavan ja se niin kuin läpä, läpäsi, läpäsi koko Venäjän armeijan. No, uh, tietysti on puh, puhut, puhuttu niin kuin Venäjän hajoamisesta. Ja sit, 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 sitähän pelätään paljon, jos Putin ja Silvikit käyttä, käyttä, käyttää, käyttää tätä pelkoa niin kuin tämmöisenä di, diktaturin diktatuurin argu, argument, argumenttina. No, tilanne on aika monimutkainen sik, sik, sikäli, sikäli, että asiantuntijat sinänsä ei katso, että Venäjä kuitenkaan hajoaisi, mutta sen täytyisi muut, muut, muuttua niin moni, oikeaksi monikansalliseksi maaksi. Ja ratkaisu olisi tietysti tämmöinen äh, federalismi. Et jos me katsotaan maailman suuria maita, nehän useasti on jo federaatio, esimerk, jotka, jotka siis antaa osavaltioilleen erittäin suuren auto, autonomian ja niin kuin itsellisyyden. Paitsi Yhdysvallat, esimerkiksi Saksa. Brasilia. Tavallaan Venäjä tilannetta voisi ver vertailla Intia, joka on myös niin federaatio, ja jossa on hyvin äräköitä ja itsellisiä osavaltioita. Että, ja luultavasti sen ansi ansiosta Intia on py pysynyt sitten kuitenkin, kuitenkin, kasassa. Kiinnostavaa on se, että siis Venä Venäjä, Venäjähän on federaatio perustuslain mukaan, Nämä, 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 nämä tasavallat ja OVL, nehän on niin sanottuja federaation subjekteja. Eli, eli, eli itse asiassa tämä, tämä, tämä Moskova-Venäjä, niin sehän on näiden, näiden federaation subjektejen ja osa, osavaltioiden niin kuin liitto. No, o, o, nyt täytyy tietysti todeta, todeta, että tämähän on muutettu täysin kuolleeksi kirjaimiksi, että Putin, Putin on aivan samalla tapaa kuin hän on tuhonnut tosiaan se, vallan kolmia on, hän on tuhonnut myös tämän federalismin. Mutta jos katsotaan noita tasavaltoja, sinänsä ja muita kansallisuuksia sinänsä, niin no esimerkiksi Tatarstan, joka on identiteettiä aika vahva. Tatarstanhan Ee, oli kovasti itsenäisyysmielinen se, silloin 90-luvulla, että vuonna 1994 Tatarstanin parlamentti, joka oli demokraattisesti valittu, aiko julistaa maan itsenäiseksi. Ja, ja Jeltsin silloin niin uhka, uh, uhkasi, että jos tämä tapahtuu, hän hajottaa sen parlamenttia ja saattaa sinne voimaan presidentinhallinnon. nämä panssaridivisioonat olivat jo ajan, ajaneet niin kuin met, metsi, metsiin Tatarstanin ympärille, ympärille miehittääkseen maan, että se itsenäisyysjulistus jäi silloin tekemättä, mutta Tatastanilla oli erittäin pitkälle autonomia, joka nyt Putina, Putinin aikana on kärsinyt erittäin paljon, tai lähes kaikki on niin kuin viety. Nythän niiltä muistaakseni vietiin jopa presidentin tittelikin, mutta siitä huolimatta tatarilla on vahva itsetunto ja esimerkiksi kun tämä Tatar, Tatarstanin suuri presidentti Mintimer Shaimiev lähti eläkkeelle, niin Moskovan tarkoitus oli laittaa siihen tämmöinen KGB-kenraali Nurgaliev seuraavaksi presidentiksi, mutta se ei onnistu, vaan, vaan Tatarit saivat Shaimievin kakkosmiehen Minihanovin johtajakseen. Et Tatarstan on äh, melkein ainoana tasavaltana kyennyt säilyttämään kuitenkin jonkinlaisen vallan myös omiin mm. asioihin. Myös äh, Baskitorstan on, on kuitenkin niin kuin aika, aika, vahva. Ää... että silloin kun, silloin kun, oli tämä Venäjän ja Turkin diplomaattinen kriisi tämän yhden, yhden tuota, äh, ilmatilan loukkauksen ja sitä seuranneen alasampumisen jäljiltä, niin Minni Hanov antoi tämmöisen lausunnon, tämä Tatarstanin presidentti, jotenkin näin, että emme aio ö, rikkoa historiallista erityissuhdettamme Turkkiin federaation seikkailupolitiikan takia tai jotakin muuta, muuta vastaavaa. Eli se kertoo ehkä siitä, että tosiaan jonkinlaista, jonkinlaista autonomiaa siellä on joo. edelleenkin, tai ainakin tämmöistä täytyy esittää. Joo, joo, joo. Erittäin er, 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 hyvä lausunto sinänsä. ja tuota, Turkillahan on Kazanissa tämmöinen iso edustusto, ja sitä Moskovassa vaadittiin suljettavaksi, mutta Tatarstan kieltäytyi siitä. No nyt tilanne on sillä lailla muuttunut, että nyt on tosiaan niin sotatilaa pää, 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 päällä, että kaikki, kaikki, kaikki ovat niin varpaisillaan. Mutta öö, öö, siis on tämmöisiä tasavaltoja, jotka, jotka köyhyytensä ja sanotaan nyt takia ovat jo er, erka, erkantuneet tästä Venäjän federaation yleisestä sosiaalisesta tilasta. Eli no, esimerkiksi nämä mongolitaustaiset ja buddhalaistaustaiset tasavalttuva ja burjahtia, niin, niin tota, siellä ne ei, venäläisiä ei enää asu juuri ol, ol, ollenkaan köy, köyhyys on erittäin su, suurta ja tota, aa, sielläkin on tosiasiassa voimassa tämmöinen paikallinen klaaniyhteiskunta ja tämän venen hallintojen elimet on aika lailla niinku tämmöisiä näennäisiä. Mutta tämä varsinainen kysymys on tietysti Pohjois-Kaukaasian pohjois muslimitasavalta ei pelkästään Chechnia vaan, vaan ka, kaikki muutkin. Nythän tässä oli Kiinnostava tapahtuma tässä alku syksystä, kun e, t, e, Israelista oli tulossa tämmöinen lentokone, niin Mahat, Mahatskalan lentokentälle e, koko, kokoontui paikallisia siis muslimiväkijoukkoja, joiden tarkoitus oli e, e, suorittaa tämmöinen e, juutalaispogromi tämän lentokoneen matkustajien kesku, kesku, keskuudessa. Ja, se näytti spontaanilta sponta se tapahtuma, mutta nämä paikalliset vallankipitäjät ei kyenneet estämään sitä. Ja itse asiassa oli semmoinen nettisivu Ultra Dagestanin aamu, joka niin kuin agitoi ja jär jär järjesti tämän ää ää väen hyökkä hyökkäämisen lentokentälle. Eli olisi hyvin kiinnostavaa. kiinnostavaa Sel että minkälaisia taustoja tällä nettisivustolla on. Ja tästäkin niin näkee, että tällä kans kansainvälisellä islamistisella verkostolla on selvästi paljon vaikutusvaltaa Tsitsiniassa, ja niillä on mahdollisuus niin kuin mobilisoida ää, kansanjoukkoja. Nyt hän tietoja... Venäjähän tietysti, tietysti <coughs> käyttää myös nimenomaan tätä islamismia sitten taas äh, ikään kuin aseena, näitä ö, usein alkujaan sekulaareja itsenäisyysliikkeitä ja demokratialiikkeitä vastaan, että Tsetseniassakinhan alun perin Johar Dudajev oli itse asiassa puna ilmavoimien kenraali, hyvin liberaali nationalisti, joka Joo. aikanaan voi sanoa, että pelasti itse asiassa Baltian maat joutumasta ö, pommitusten kohteeksi, kun häneltä pyydettiin, että voisitteko pistää, hän oli tartossa ilmavoimien esikunnassa, voisitteko pistää nämä paltit kuriin, niin hän sanoi, että ei. Ö, anekdootti sanoo, että tykkien sijaan lähetettiin soppatykkejä mielenosoittajille. Ja, ja. Ja, ja sitten tavallaan niin Venäjä onnistui kuitenkin, en sano, että pelkästään niin kuin kysymys on proaktiivisesta toiminnasta, mutta Venäjän turvallisuuselimet eivät varmastikaan katsoneet huonolla sitä, että sitten tämä alkujaan sekulaari ja demokraattinen liikehdintä Tsetseniassa muuttui tähän islamistiseen muotoon. Ja Venäjähän on sitten toistanut tämän saman strategian tai Venäjän liittolaiset erityisesti tuolla Syyriassa, joka alun perin alkoi. Syyrian mielenosoitukset tämmöisenä demokraattisena opiskelijaliikehdintänä ja sitten Assad vapautti kaikki niin kuin pahimman luokan jihadistit vankilasta ja sanoi sitten länsimaille, että katsokaa nyt, että, että tämmöisiä kaheleita täällä oppositiossa on, että kyllä meidän täytyy saada heidän sairaaloitaan pommittaa ja, ja, ja tuota vaikka mitä. Tämähän on niin kuin toistuva ilmiö, Joo. mitä Venäjä, Venäjä tavallaan tekee vastustajistaan. Ö, moraalisia peilikuvia, sanotaanko näin. Joo, nimen, nimenomaan just näin. Siis Venäjä ampuu kuoliaksi tämän maallisen, aika valistuneen kansallisen vapautusliikkeen ja saa, saa tila, tilalle tämmöisen kuole, kuolemaan halveksuvan jihadismin. Mut Mutta siis nyt tutkimusten mukaan Pohjois-Kaukasiassa niin myös jopa nuoren, nuoremman koulutetun väestön keskuudessa kolme neljäsosta osaa pitää sarjaa korkeampana lakina kuin Venäjän, Venä, Venäjän lainsäädäntöä. Tämä tietysti johtuu siitä, siitä, että noissa tasavalloissa tämä Venäjän laki ja Venäjän poliisijärjestys kaikki näyttä, näyttäytyy erittäin kor, korrupteutuna ja epäoikeudenmukaisena. Mutta et, et siis todella, todella, jos näissä tasavallossa tota, legitiimi on Sharja eikä Venäjän laki, niin tähän kertoo vain siitä, että et kaikki nämä tasavallat, ei pelkästään Tsetsenia, vaan ka, kaikki nämä tasa, ta, tasavallat on siirty, siir, siirtynyt pois niin kuin tästä Venäjän yhteisestä mentaalisesta tila, tila, tilasta johon, johonkin aivan muuhun. Ja itse asiassa näistä Mahatskalan tapahtumista minä kommunikoin yhden Hesarin asiantuntevan toimittajan ja yhden entisen suurlähettilän kanssa ja to, to, todettiin kanssa, että tämä Mahatskalan tapahtumat on todellinen myrskymerkki. Siis Venäjähän maksaa... Mak, mak, maksaa Äh, valtava, valtavasti avustuksia Tšetšenia. Ch eli, e e eli siis Venäjä maksaa Tšetšenia uh, Ch sotaveroa, että sota ei alkaisi. Ja jos se lopettaisi tämän so sotoveron, niin Ch räjähtäisi. Ja mun käsittää käsittääkseni itse asiassa kaikissa näissä tasa tasavalloissa äh, on äh, siis erittäin paljon kasantunut kasa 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 kaikki ongelmia ja Ongelmia ja räjähdyksen aineita, että jos tämä Venäjän sotilaan diktorinen paine hellittää, niin sitten sit, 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 sit rupeaa niin kuin, tapahtumaan. Mutta tietysti palataan vielä tuohon Venäjän, Venäjän hajoamiseen, niin sinänsä se ei näytä todennäköiseltä niin, niin kauan kuin Venäjän rahoitus. Per, per, tasavaltion rahoitus perustuu näihin Moskovan jakelemiin öljyrahoihin. Semmonen, jos puhutaan kestävästä kehityksestä, niin tietysti nimenomaan federaatiomuoto, siis oikea federaatio, eli kaikki tasavallat saisi niinku vapaasti kehittää omaa identiteetti, identiteettiään ja, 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 ja maataan sillä tavalla kuin haluat, niin se poistaisi. Nämä jännitteet, mutta se edellä, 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 edellyttäisi sitä, että Venäjä muuttuisi oikeasti niin kuin demokraattiseksi maaksi, ettäkin elää hän näkee. No tässähän siis yksi tämmöinen imperiumin kriteeri ja ominaisuus on se, että rajat on tavallaan, ajatellaan, että ne on pehmeitä. Imperiumilla ei ole sillä tavalla rajoja niin kuin kansallisvaltiolla, jotka on selkeitä, vaan imperiumilla on puskurivyöhykkeitä ja tämmöisiä erilaisia tavallaan kehiä. Ja siinä suhteessa Venäjä on, on ihan klassinen imperiumi, samoin kuin vaikkapa Kiina. Ja, ja, tuota monet muut tämmöiset sivilisaatioina itseään pitävät valtiot, valtiot tuota, vuosisatojen ajan ovat olleet. Mä löysin täältä eräästä Maailma ja paikat nimistä blogista huomiota, tämä on julkaistu 2016, eli sellaisen tiedon pohjalta pitkän sitaatin, luen sen tuossa ja kysyisin sitten tämän pohjalta, että miten sun mielestäsi tämä suomettuminen, Ilmiönä, jonka, jonka tunnemme Suomessa ja jälkisuomettuminenkin miksei, niin miten se suhtautuu tähän muuhun Venäjän ää, alistamiseen, ää, Venäjä harjoittamaan, ää, mitä nyt neuvostoaikana oli Itäessä, Keski-Euroopassa, mitä on ollut Baltiassa, mitä on ollut nykyisen Venäjä-federaation valtioalueella? Värivallan kumoukset ja arabikevät onnistuivat siksi, että ne olivat johtajattomia kansannausua, jollaisia on vaikea kukistaa yhdellä verilöydyllä, tiettyjen avainyksilöiden eliminoimisella tai edes kokonaisen kaupungin jyräämisellä maan tasalle, kuten kukistuneet diktaattorit katkerasti oppivat. Samasta syystä nämä vallankumoukset kauhistuttivat Venäjää ja sen vasalleja ja niin perinpohjaisesti, että suurin osa putinismista on oikeastaan reaktiota ja projektiota näihin kansanvallan purkauksiin. Venäjän A-suunnitelma, siis ensisijainen suunnitelma, on aina hierarkkinen, autoritaarinen vallankäyttö, joka optimissaan tapahtuu autoritaarisen epäsuosin vasalihallinnon kautta. Tällainen hallinto tekee likaisen työn saarin puolesta, keskittäen voimankäyttöönsä omaa kansaa vastaan. Myssyläisyys, suomettominen ja nykyinen uusi suomettominen, eli tämä on siis 2016 kirjoitettu, eivät ole sen kummempaa kuin tämän dominiomenettelyn menettelyn pehmeämpi, mu pehmeämpi muoto, jossa fyysistä väkivaltaa tarvitaan enää äärimmäisen poikkeuksellisesti alais- alamaiskansan itseohjautuvan pelkuruuden hoitaessa työn. Venäjän suunnitelmissa Suomen varalle A-suunnitelma on, että Suomi alistetaan ilman laukaustakaan paikallisten vasallisten hallitessa alaimaisia vierasmaalaisen kenraalikuvernöörin sijaan. A-suunnitelman onnistuessa kohdemaan asema vastaa valko asemaa ja yleensä myös poliittinen järjestelmä tapaa muuttua nopeasti samaan suuntaan. Suomen suomettumisen pehmeys oli poikkeus, ei pääsääntö. Mikäli A-suunnitelma ei mene niin sanotusti putkeen, B-suunnitelma on subversio, jota nykyisin on muodikasta kutsua hybridisodan käynniksi. Se sisältää käytännössä rajattoman paletin toinen toistaan makkiavelläisempia temppuja ja menetelmiä, joilla epävakautta ja rampautetaan vastahakoista hallintoa joko ö, raivaten tieltä A-tilanteeseen tai kohdemaan eristämiseksi puskurivyöhykkeeksi, jossa vallitsee pysyvä epävakaus. Vasta C-suunnitelma on perinteinen invaasio jossa maata lähdetään ottamaan haltuun suori sotilaallisin operaatioin. Viimeisimpänä ja epätodennäköisimpänä vaihtoehtona on D-suunnitelma eli ydinaseiden käyttö. Venäjän toimintatapaan kuuluu, että äh, kullakin tasolla uhataan eskaloida tilanne seuraavalle tasolle. Tällä tavoin eskalaatiota pelkää vastustaja lannistetaan ja painostetaan olemaan puolustautumatta. Suomessa ollaan tällä hetkellä eli 2016 aktiivisessa A-suunnitelmassa, jota tuetaan yhä avoimemmaksi muuttuneilla uhkauksilla aktivoida täysimittainen B-suunnitelma. Uhkaileminen tapahtuu jo nyt B-suunnitelmaan kuuluvien hybridisotatoimien osittaisilla käyttöönotoilla, mikä osoittaa Venäjän olevan Suomen suhteen aktiivisessa A-suunnitelmassa. Aktiiviseen b suunnitelmaan jolla ne on käynnissä esimerkiksi Ukrainaa ja Georgiaa vastaan, kuuluu jatkuva yhkaaminen C-suunnitelman mukaisella täysimittaisella invaasiolla, jonka nyt sitten tietysti tiedämme, että Ukrainassa tapahtui helmikuussa 2022. Tämä toimii tehokkaasti, sillä Ukraina ja Georgian maanpuoliskykyä lamauttaa merkittävästi se uhka, että Venäjä voi milloin vain eskaloida sota täysimittaiseksi invaasioksi. Lisäksi länsivallat ovat sekä Georgian että Ukrainan tapauksessa osallistuneet hyökkäyssodan uhrien painostamiseen olemaan puolustautumatta. Näin ollen Venäjä on onnistunut taivuttamaan jopa läntiset suurvalta tahdonsa alle uhkaamalla siirtyä B-suunnitelmasta C-suunnitelmaan. Naton jäsenyys muodostaa merkittävän kynnyksen nimenomaan B- ja C-vaiheiden väliin, sillä vaikka Venäjän on mahdollista käyttää B-suunnitelmaan kuuluvia hybridisonan menetelmiä punalinjaa etsiä myös Natomaita, kuten Viroa tai Turkkia, tässä on ajankohtaisia esimerkkejä, mutta nythän tiedetään 2023 Baltic Connectorit, muistetaan Eston Kohverin kaappaus, tiedetään mitä Venäjä tekee Suomen itärajalla, I&E. Sen kyky lamauttaa näiden maanpuolustus, se suunnitelmaan kuuluvan perinteisen invaasion uhalla on dramaattisesti rajoitettu Naton viidennen artiklan vuoksi. Joo, erittäin hyvä teksti. Ja seitsemän vuotta sitten varsin... Toisaalta voisi sanoa, että hy hyvin niin kuin kaukonäköinen, mutta tavallaan kyllähän silloin ka kaikki oli näkyvissä, vaikka suurin osa suomalaisista poliitikoista ja idän tutkijoista, ei, tota, he rajoittivat näkökykyänsä aika voimakkaasti. Et siis, ehkä pari, pari, muutama ihan tämmöinen Eh, niin Suomen asema on kiinnostava. Ja, ja erityinen, no ensinnäkin tota, mitä tulee tähän niin suoraan invaasioon, niin tota, entinen tiedostelupäällikkö Pekka Toveri tossa totesi äs, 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 äskettäin itse asiassa että pahamainen 1300 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa, niin se koostuu lähinnä soista harjusta ja järvistä tämmöisistä. Eli näitä kulkuuria, joita pitkin Venäjän pystyy pystyvät liikkuu. Ne kulkuurat on samat kuin talvisodan aikana. Sitä enempää ei ole. Ja toveri totesi, että olemme jo harjoittelleet. Tervetuloa vaan. Tota. No, täytyy luottaa, luottaa niin kuin ammattimien lau lausuntoon. Suomen historiallisesta asemasta, joka on tietyssä mielessä aika erikoinen. meidän liitettiin Liitettiin, niin sanotusti autonomiana Venäjän keisa keisa keisari keisarikuntaan. Ja siis Venäjän keisarikunnan toi hallintohan oli hirveän kehittymätön. Valso oli niin sanottu aristokraattinen hallinto, eli yleensä tämmöiset Ee, vallatut vallatut al alueet lii, lii, liitettiin sen oman ja oman elit, elitin ja, ja, ja ää, va, ää, maassa valli, vallitsevien käytäntöjen ja la, lakien mukaisesti niitä kunnioittaen. Ja sitten sulautettiin Venäjään. Esimerkiksi Georgia 1200-luvun alussa etsi Turk, ää, turvaa Ira, Iranilta ja se teki tämmöisen liittosopimuksen ja liittyi Venä, Venä, Venäjään. Ja tarkoitus oli säilyttää georgialaisten valtiolliset ja muut instituutiot. Niin ei mennyt kuin 30 vuotta, niin Georgia oli muutettu venäläisiksi. Kuvernementeiksi. Samalla tapaa Ukrainan liittyminen 1660 luvulla Persilävin sopimuksessa, niin, niin Ukraina teki tämmöisen niin kuin liittolaissopimuksen, jo, jossa olisi pitänyt, pitänyt säilyttää kaikki Ukraina omat instituutiot, kieli ja kaikki tämmöinen ja ei... ei Men, men, mennyt kanssa, kanssa uh, 5-60 vuotta, niin Ukra, Ukra, Ukrainan hallin, hallinnolle omaleimaisuus ja autonomia oli hävitetty. Suomessahan näin ei tapahtunut, vaan tota, itse asiassa. Monenlaisista erikoisista syistä mehän ky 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 kykenimme, ky ky kykenimme itse asiassa, varsinkin Aleksan, äh, Nikola ensimmäisen aikana kykenimme sä säily säilyttämään meidän instituutiot, vaikka aika jäätyneitä, ne oli esimerkiksi, äh, valtiopäiviä äh, ei kutsuttu Nikolain aikana koolle, ja kykenimme... Äh, Aleksander toisen aikana laajentamaan tätä autonomiaa kehittämään, kehittämään, omia instituutteja jopa oman valuuttaan saakka, mikä tietysti johtui, johtui paljon siitä, että että Toinen halusi modernisoida Venäjää hän kokeili kaikkea näitä juttuja Suomessa, joissa jossa uudistukset menivät erittäin hyvin. Hy -hy -hy -hyvin. Että, että sillä tavalla Suomen kehitys verrattuna mui, muihin Venäjän liittyneisiin alueisiin oli erilainen. No, sitten tuli tietysti tämä Venäjän niin sanottu modernisaatio oli yhtenäinen kausi, joka meillä tunnetaan niin sorto sortokautena. Ja, ja, aa, so, sortokausi ja tietysti ennen kaikkea meidän, meidän, meidän soda, sodat Ee, ovat ilmeisesti vakuutta, vakuuttaneet venälä, venäläiset siitä, että Suomi on niin kuin aika, aika, aika kova pala, että, että hil, äh, tämä vaikutusvalta saavutetaan äh, aika lailla äh, hivuttamalla. Ja tästähän tullut uutta tietoa taas. Äskettäin tuli Jaakko Iloniemen elämänkerta, poliittinen elämäkerta, jonka Hannu Himanen teki. Olet varmaan lukenut sen en ole ihan sanasta sanaa, mutta olen kyllä selailut olennaiset kohdat läpi, niin kuin ehkä no, siinä sanoa. oli järkyttävää tietoa, <laughs> järkyttävää tietoa, esimerkiksi siitä, että miten tämän etyprosessin aikana Suomi ihan salavehkaa, mutta erittäin taitavasti tässä etyprosessin ja neuvottelussa vahvisti, vahvisti käsitettä ja puolueettomuuttaan. Eli Genevessä meni erittäin hyvin, Käsittääkseni Il Iloniemen johdolla, tosin, tosin tämä tieto on hänen, hänen, hänen niin omasta elämäkerrastaan, mutta vaikut vaikuttaa hyvin yksityiskohtaiselta tiedolta. Sen sijaan Urho Kekkonen oli siinä vaiheessa niin huonossa lyönnissä, että et, et, surrettas Stepanov. Antropovin käskystä yrit, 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 yritti saada Kekkosen ää, Hel, Hel, Helsingistä käsin, käsin heikentämään näitä Suomen neuvost, neuvottelupositioita. Ja esimerkiksi Iloniemi ilmeisesti osoitti jonkinlaista kansalaisrohkeutta, kun hän ei, ei oikeastaan niin noudattanut näitä määräyksiä, jotka Kek Kekkonen välitti Stepanovelta. Eli kyllä tässä aika, aika jännitt jännittäviä. Tilante, tilanteita on ollut, mutta kyllä, kyllä venä, venä, venäläiset ovat joutuneet tot, toteamaan, tote, että Suomi pitää pinta, pinta, pintansa. Tota, jos puhutaan, puhutaanko vielä tuosta jälkisuomettuneisuudesta? Puhutaan vaan. Siitä oli muuten hieno teksti teillä iltalehdessä. Ahaa, joo, kiitoksia. Kiitoksia. T joo. No, se varsinainen pointtihan siinä, siinä, siinä oli, että tämä että, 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 että nykyinen hyökkäys näiden turvapaikanhakijoiden avulla perustuu, siihen, perustuu Put, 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 Putinin emotionaaliseen, pro, emotionaaliseen reaktioon. Mutta noin yleisesti ottaen, niin kyllähän Putin tuli valtaan, ja, ja, sen kyllä niin huomasi, mä huomasin sen, että kaikenlaiset ovet alkoi sulkeutua, jos 90-luvulla oli kuitenkin aika freesi kausi, jopa suomi venäjä seurassa. Niin, tota, että ilmeisesti kabineteissa oli päätetty, että nyt peesataan taas Venäjää ja öljyraha öljyrahaa rupeaa Satamaan. Ja tästähän ei tehty, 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 tästä ei edes puhuttu niin kuin julkisuudessa. Tämä oli ihan kabineteissa tehty, kabinetteissa tehty äh, sa, salainen päätös. Ja siis kyllä se painostus oli kovaa esimerkiksi silloin, kun tätä kaasuputkea väännet, väännettiin. Niin yksi ympäristöministeriön virkamies ker kertoi mulle, että Venäjä painostaa ankarasti Suomea, että Suomi hyväksyy kaasuputken. Eli Suomen kohdistuu ankara painostus ja myös ankara lobbaaminen. Lobbaaminen sä voit kertoa varmasti enemmän Lipposen suhteesta tähän asiaan. Mutta Suomeen kohdistuu erittäin ankara diplomaattinen painostus, toivottavasti pelkästään diplomaattinen. Ja julkisuudessaan tästä ei näkynyt mitään. Samat epäillä, että esimerkiksi Fortumin, Fortumin jutuissa ja Hannekiven jutuissa on tapahtunut Oho, sama, samanlaisia asioita, että et, et, sin, sinä, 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 sinänsä äh, tuolla julk, että et, tässä täs on ollut jännittäviä paikkoja, ja meidän poliitikon on tekemään kaikenlaisia päätöksiä, jotta, josta julkisuudessa ei tiedetä, tiedetä mitään. Et nyt kun naamiot on niinku riisuttu, niin olisi kuitenkin MUN mielestä tär, tär, tärkeää, että et, et minkälaisten naam, naam, naamioiden kautta Putinin valtakaudella on näitä Suomenkin päätöksiä tehty ja Suomen pidetty, pidetty eh, yhteyksiä. Kun väitetään esimerkiksi, että tämä Kotiryssä-instituutio, joka paljastettiin, joka, joka tämä neuvostoaikainen toiminta on paljastettu, väit, väit, väitet, väitetään, että että Putinin kaudella tämä kotiryssä instituutio palautui, palautu taas voimaan, mutta tästäkään ei julkisuudessa oikeastaan mitään tietoa. Tota, yksi, yksi näistä YA-kaudelta periytyvistä vallankäytön muodoista, joita ehkä voi myöskin hybridivaikuttamiseksi kutsua, niin on tämmöinen aika ikävä ilmiö, luonnemurhat, character assassination. Itsekin taisit tämän tyyppisen kohtelun uhriksi joutua tuolla penklubissa. Kertoisitko vähän, mistä tässä oli kysymys? No, kirjallisjärjestöissä järjestössä nyt aina, aina sattuu sattu ja tapahtuu. T Todella, meil, meillä Suomen penillä pennil, oli. Mun mielestä silloin oli tärkeä rooli niin kuin Venäjän toiminnan paljastamisessa Suomessa. Ja esimerkiksi Valko-Venäjän demokratiaa puolustettiin ja meillä oli aika, paljon, aika iso rooli myös tuolla kansainvälisessä penissä, kun me jouduttiin, jouduttiin näille länsimaisille organisaatioille kertoa, mitä nämä ihmiset venäläiset ja valko oikeastaan tarkoittaa. Ja ilmeisesti tällä... tällä Toiminnalla oli jotain merkitystäkin, koska näyttäisi, näyttäisi siltä, että jossain vaiheessa oltiin päätetty päästä eroon Suomen penistä. Et tiedonantaja-lehdessä mua haukuttiin säännöllisesti. Tunnettu kirjailija Matti Rossi kirjoitti esimerkiksi yhdessä jutussa, että Jukka Mallinen on Suomen penin puheenjohtajana tehnyt kirjailijan sananvapausjärjestö penistä Suomen suurimman sananvapauden vihollisen. Matti Rossista sen verran taustaa, että eikö kyseessä ollut sama henkilö, joka ö, jäi tuota, ilmiantoi erään unkarilaiskirjailijan tuota, turvallisuuspalvelulle? Joo. silloin, silloin joo. Tuota aikanaan. Ja itsekin ilmeisesti pitää tätä edelleen sankaritekona. Muistelenko, että kirjoitteli myös antisemitistisiä tekstiä Ben Helsingin sanomia? Joo, teki. No, Ro -Rossi, on, se oli, se oli, se oli, Rossi oli, Rossi oli tämmöinen fanaattinen ääri vasemmistolainen. Hän myös Juhan Be oli Johan Be Beckmanin kanssa yhteistyössä. Hän kirjoitti esimerkiksi semmoisen kirjan, Rauniosta nousee Donbass jonka Beckman rahoitti, joka edustaa niin kaiken karkeinta venä venäläistä propagandaa tästä ää, Donbassin soda sodasta. No sitten Johan Beckman, hän esimerkiksi levitti, levitti ää, tuolla netissä tämmöistä nim nimienkeräyslistaa, että Jukka mallinen ulos Suomen penistä. Ja kaikkein ikävintä oli tietysti, että pari ääri, ääri taho, onnistui luikertelemaan myös Suomen Penin johtokuntaa. Että sä, sä, säpi sä vaiheessa sä säpinä riitti. E, mutta tämä Suomen penin valtaamisyritys yrity äärivuosimiston taholta niin onnistuttiin, onnistuttiin tor torjumaan, mutta että tällä hetkellä sano sanoisin, että Suomen pen on tämmönen, öö Tyypillinen kirjailijärjestö jär, jär, järjestö, käsittelee sen tyyppisiä asioita, sananvapautta Suomessa ja Lännessä ja tämmöistä, mutta että, et, en ole niin kuin nähnyt, että Penn olisi sillä tavalla aktiivinen esimerkiksi Venäjän demokratiassa tai, tai Ukraina-sodassa soda, sodassa ja tämmöisissä. Mutta tietysti vaikuttaisi niin kuin siltä, että on, on ollut tiety, tiettyjä tahoja, jotka niin kuin strategisesti on jär, jär, järjestäneet tämän tyyppisiä. Kampan, kampan, kampanjoita, että. Sit, sitähän on aina vähän vaikea sanoa, että onko se kysymys niin varsinaisesti ohjatusta toiminnasta vai tämmöisestä itseohjautuvasta, ö, usein toki Venäjän jollakin tavalla kytkeytyvien verkostojen toiminnasta. Onko kysymys tämmöisestä niin ideologisesti motivoituneesta? Ö, motivoituneesta Touhusta vai ihan koordinoidusta kampanjasta. Aika vaikeahan sellaista on usein niin aukottomia todisteita tai niin savuavia aseita löytää. Joo, mutta niin, joo. jostakin kumman syystä kuitenkin tietyt henkilöt aika usein tämän tyyppisen ö, kohtelun kohtelun kohteeksi joutuvat. Ja toinen, jota itse asiassa tässä jälkisuunnattomaisen ruumiin avauksessa olen käsitellyt, oli tohtori Ilmari Susiluota. Se on muuten tilattavissa nyt, jos joululahja vielä on hakusessa, niin äh, heko 15 alennuskoodilla tuolta Dosendon verkkokaupasta Heikilän ja Koskelon kuuntelijoille. Äh, kertoisitko vähän tästä Susiluodosta, olet siihenkin tapaukseen Joo. perehtynyt? No vielä tuosta yle, yleisesti, niin kuin sano, sano, sanoisin, että useasti nämä ääri- Edusti, henkilöt on melkoisia epätasapainoisia his hihuleita ja ammattitaitoinen organisaatiohan ei mene, missään tapauksessa heidän näkyviin suoraan, suoraan vaan, että saattaa olla, että tämmöisen, tämmöisen raivokkaan agitaattorin läheisyyteen uite, sinne menee joku ystävä ja sitten tätä ystävää agitoidaan niin, että tämä ystävä käy sinä, sinä sinänsä. Tota, tiedä, että hän käytetään hyväksi, mutta ystävällisyötä ideoita, jotka menee sitten eteenpäin. Että tämä vaikuttaa sillä tavalla mun mielestä niinku ammattimaiselta touhulta. Joo, Ilmari Sus, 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 Susiluotohan oli tämmöinen äh, erinomainen Venäjä, Venäjä, Venäjän tuntija. Hän oli tutustunut syvällisesti Venäjään ja myös Venäjän tieteen Bagda, Bagda, äh, Bagdanovista. Teki, äh, väitös, vä, äh, tota, äh, teki tutkimuksia, jotka oli ihan kansainvälisesti u uraa uurtavia, mutta hän hän oli sitten aika suora sanainen henkien henk, henkilöä myös näistä venäjän ilmiöistä ilmi ilmi, ilmi ilmiöstä, vailla itsesensuuria. ja hän oli tietysti äh, myös huumorimiehiä, hän teki näitä, näitä vitsikirjoja ja Karjala-kirjoja. Ne, ne, ovat, muu, ne ovat muuten aivan loistavia ja, ja, ja niin vanhaa runo, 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 runoa, runo, varjoiden, niin pitäisi todeta, että ei Venäjää voi kuin huumorilla ymmärtää. Että oikeastaan semmoisen todellisen Venäjän tuntijan ja venäläisen kulttuurin ystävän tunnistaa siitä, että hän rakastaa tätä venäläistä niin dissidenttihuumoria ja tämmöistä valtiovastaista karnevalismia ja kaikkea tämmöistä. Ja Ilmari, Ilmari oli just tämmöinen henkilö. Ja sen takia äh, Ilmari oli ulkoministeriössä töissä. Hän oli tärkeässä asemassa Ahtisaaren neuvonantaja muun muassa vaikutti suur, suuresti ahti, ahti, Ahtisaaren karjan sillä tavalla, että silloin kun Kosovan kriisi oli päällä, niin Ilmari oli saanut Karjalan tasavallasta kuulla, että Venäjän pääministeri vaihtuu. Sillä Ja silloinen Pää, pää, pääministeri oli tulppana, Venäjän pääministeri oli tulppana tämän Kosovan ratkaisun edessä ja kun saatiin tietää, että hän kohta vaihtuu, se oli tärkeä tieto, jonka Ilmari kertoi. Ahtisaarelle, Ahtisaarelle kertoi Bruce Stalbotille. ja siitä lähti var varsinaisesti niin Strobe Talbotilla. Stro just jo Strobe Talbotilla, sorry vaan, joo. Että et, Ilmarilla oli kaikkea tämmöistä ja tämä ei välttämättä sitten, kun hän oli tämmöinen vapaa tutkija ja jo, sillä tavalla linja organisaatiosta vapaa henkilö, niin tämä ei välttämättä ulkoministeriössä hir hirveästi miellyttänyt ja... Ja ulkoministeriöön rupesi tulemaan sitten kanteluja äh, Hilmar Susilodo Venäjä, venäläisvastaisesta rasismista, jotka silloin ulkoministeri, ulkoministeri Erkki Tuomioja otti, otti, otti hyvin vakavasti ja äh, äh, tätä ja rasi, rasi, rasismia, rasismia. torjumaan ilmestyi sitten eräitä ulkoministeriön virkamiehiäkin. Että, ja, ja taisi olla myös tämmöinen nuorehko Juhan Pekman siellä. Voi sanoa, että tietyssä mielessä yhteistyössä tuomiojan kanssa sakittivat joo. Vanhan, vanhan tutkijan. No tiet, tiettä, tiettävästi tätä parjauskampanjaa... Susilon rasismi, rasismista veti nime, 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 nimenomaan Johan Beckman. No itse, itse, itse mä en, tästä tiedä mitään muuta kuin sitä, mitä on lukenut tuomioiden omista päiväkirjoista, jotka on julkaistu. Ja siinä kerrota, kerrotaan tästä, tästä prosessista, miten... Susiluoto Susi oltiin erot, erottamassa erottamassa ulkoministeriöstä, mutta se oli sentään liikaa, että hänet, hänet sitten passattiin tuonne Aleksanteri-instituuttiin. Mutta esimerkiksi yhdessä muistiinpanossa Tuomio tuo, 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 tuo kertoi, että miten hän oli yhden tilaisuuden jälkeen tavannut, tavannut Beck, Beckmanin, ja, ja hän oli sanonut Beckman, Beckmanille, että ei ulkoministeriössä olla venäläisvastaisia, että, että susiluoto on niin sui generis oma tapauksensa, mutta mut, mut, tota, nyt, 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 kun tämä susiluoton tapaus on hoidettu, niin tuomioja pyytää, että eikö Beckman voisi lopettaa tätä ulkoministeriön kohdistuvaa kritiikkiä, että Joo, se, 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 semmoista. Tämä on tunnetusti Venä, Venäjältä ja venäjämielisiltä tahoilta arvon aneleminen, sehän on aina hyvä strategia. Että no se on, ettekö se. voisi, eikö se tasavallan presidenttikin nykyinen sanonut, että kasakka ottaa sen mikä huonosti kiinni? Nime, nime, nimenomaan, just näin se on. Ja siis olihan. Oli, olihan näitä tapauksia muutenkin. Ilmari kertoi mulle, että ulkoministeriössä on semmoinen näistä Venäjän tutkijoista semmoinen mustalista liian suorasanaisesta ja itse, itse, itsesensoria kaihtavista tut, tutkijoista, jolla oli niinku vi, viisi henkeä ja, ja tota, näitä henkilöitä kutsuttiin ekstremisteiksi. Tähän ei ole mikä, mikä, mikään, mikä, niin analyyttinen tai käsitteellinen tai mora, mora, moraalinen termi, vaan ekstremisti on niin kuin ja, mäkin on tör, tör, ja se tör, on nimenomaan venäläisten käyttämä herjan ikään kuin ääreliikehdintää. Joo. Tämä on tietysti kiinnostavaa, että et, et, mä kuulin tästä termistä jo yli 20 vuotta sitten, kun taas Venäjällä on tämä ekstremismin vastainen lainsäädäntö, jota tällä hetkellä voidaan käyttää niin kuin mihin tahansa. Hmm. Niin, tota, a, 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 se on kuitenkin ollut sillä tavalla täydessä voimissaan vasta vähän, vähän yli. 10 vuotta. Mäkin törmäsin, törmäsin, tähän termiin sillä tavalla, että yhden vasemmistoliiton Kannattajan kanssa joudumme joudu kiiste, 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 kiistelemään aika kovasti tuosta Natosta, Natosta ja Suomen jäsenyydestä. tämä henkilö nimitti minua ekstremistiksi ja tot, totesi, että iso, isot, isot, pojat Merikasarmilta oli valistaneet häntä tästä. Että tota... Vai, Voi voi. Voi voi, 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 sentään. Tota, ihan lyhyesti vielä tuohon loppuun. Mites jos arvioit tätä Susiluodon, Ilmari Susiluodon Venäjä-arvioita ja analyyseja versus näiden henkilöiden Venäjä-analyyseja ja arvioita, jotka Susiluotoa vastaan hyökkäsivät? Näin 2023, kummat oli oikeammassa? No, tota, Tähän on erittäin helppo, helppo vasta, vasta, vastata, että, että, että jos lukee näitä susiluunnan kirjoja, nehän on aivan loistavia. Sen sijaan, jos kato, kato, katsotaan, että mitä, minkälaista Venäjän tutkimusta ja Venäjän poliittisen järjestelmän tutkimusta esimerkiksi Aleksanterin instituutasta on tullut, niin tällä hetkellä näyttää, Näyttää, näyttää kyllä niin kuin melkoisen grot, sanotaan groteskelta. Ulkopoliittisesta in, instituutista on tullut niin kuin paljon parempaa, vaikka sielläkin tietysti pikkasen oltu sordinolla. Ee, mä itse vuonna 2008 julkaisin semmoisen esseekokoelman varastettu ilma, jossa no suurimmaksi osa siinä käsiteltiin venäläistä kirjallisuutta ja, my, ja venäläisen kirjallisuuden niin vapauden rakkautta ja tämmöistä dissidentiperinnettä, per, joka on itse asiassa lähtössä kes, keskiajalta saakka. Mutta siinä, siinä on myös yksi jut, juttu, joka otsikko on, että Venäjän idea Ivana Julmasta Vladimir Putiniin. Ja, ja ää, ää, si, siinä, siinä analysoina Venäjän diktatuuria, ja, ja myös tätä Putinin diktatuuria. se itse asiassa, se jutun kirjoittaminen lähti siitä, että keväällä 2008, niin Kaleva-lehdestä luin silloisen meidän Moskovan suurlähettilään jutun, jossa hän kirjoitti, että Venäjä on kehittymässä länsimaisiksi demokratiaksi ja oikeusvaltioksi, vaikka, vaikka niin vaivalloisesti ja mutkallista tietä. No itse asiassa hän käsittää, käsittääkseni Toisti tässä vain niin äh, silloisen Suomen presidentin ja silloisen ul ulkoministeriön tämän doktoriinin. Mutta tästä mielipiteestä niin kimmastuneena kim niin kirjoitin sitten tämän esseen. Ja ää, to toinen asia, joka, joka sai minut si silloin vähän väh väh niin liikkeelle, oli se, että syksyllä 2008... Helsingin Sanomissa on sellainen juttu, jossa kerrottiin ulkoministeriön yhdestä tutkimuksesta. Ulkoministeri oli tehnyt, tehnyt sellaisen tutkimuksen eri, eri EU-maiden EU-maiden ryhmittymien suhtautumisesta niin kuin Venäjä. Siinä oli erilaisia maaryhmiä ja yksi maaryhmä oli kylmän sodan soturit, Baltian ja Puola ja no, tässä, tässä vaiheessa minä tiesin, tiesin jo että nimenomaan Baltiamaat ja Puola on esitt, es, esittä, esittäneet niin, niin oikeita an, analyyseja Venäjästä eli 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 siis näiden kylmän soturien analyysit olivat objektiivisia syvällisiä monitahoisia taho, ja nämä suom, suomettuneet ja sovittelevat analyysit on tietysti tällä hetkellä romahtaneet eli Ee, meidän suhtautuminen niin kuin, esimerkiksi Baltiamaiden ana, ana anal, analyyseihin, niin, niin tota, e, siis, jonkun verran on tehty katu, katu, katumustyötä, että siis Sanna Marinhan totesi, että me oltiin väärässä. valtiomaat oli oikeassa Venäjästä ja sen tytti Tuppurainen on todennut tämän. Mutta mun mielestä olisi kyllä ilman puhdistamiseksi olisi niin tär, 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 tärkeää, että vähän laajemmin esimerkiksi Aleksanterin instituutin ja ulkoministeriön tasolla, taso, tasolla tuotaisiin julkisuuteen se, että minkä takia me, me en nyt sano Suomen kansa, vaan nimenomaan Suomen establishment, minkä takia se oli väärässä ja kieltäytyi hyväksymästä sitä silminnähtävää, jo silloin silminähtävää totuutta, jota Baltianmaat tarjosi. Voitko esimerkiksi tasavallan presidentti Sauli Niinistö esittää aiemman valtiojohdon puolesta anteeksi pyynnön Viron johdolle näistä? Tota, Minusta se olisi suuri teko, se olisi valtionmiehen arvon arvo, arvo, te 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 teko, ja se olisi erittäin suuri arvosta sekä Suomelle että Baltianmaille. Kiitos haastattelusta Jukka